Hei rakkaat laatuelokuvan ystävät ja tervetuloa Totuuselokuvasta vlogin pariin. Multa on jo pidemmän aikaa pyydetty, että tekisin videon Francis Ford Coppolan Kummisedästä. Ja olen sanonut, että kyllä, teen heti, kun saan luettua Mario Puzon kirjan. Ja tattadaa, nyt on Mario Puzon Kummisetä luettu, jotenka tiedossa on tämmönen kirjasta elokuvaksi video. En siis tuu menemään ihan hirveän syvälle tähän elokuvaan, ja siis musta muutenkin tuntuu, että Kummisetä on semmoinen leffa, mitä on puitu tosi paljon, ja se tuntuu siltä, että siitä on kaikki jo sanottu, eli kannattaako mun niinku tavallaan tehdä video, missä mä vaan toistelen niitä samoja juttuja. Joo, mä itse tykkään tästä leffasta tosi paljon, mä oon nähnyt sen ensimmäistä kertaa joskus varmaan yläasteikäisenä, ja mun mielestä, tai se teki jo silloin niin kuin muhun vaikutuksen, ja mä niin kuin arvostan sitä todella paljon. Se on klassikoteos, joka menee meikäläisellä varmaan merkittävimmät elokuvat elokuvahistoriassa. Top 10 laittaisin itse, jos en ykköstä, niin ainakin kakkosen, joka mun mielestä on piirun verran parempi. Ehkä me joskus käsitellään tää hikissä leffanörteissä, tai sitten ei. Mutta nyt on tosiaan luvassa ensimmäisestä Kummisedästä kirjasta elokuvaksi video. Ensimmäisenä täytyy sanoa, että tämä leffahan on todella uskollinen kirjalle. Siitä on pikkasen vaan veistelty niin kuin turhia oksia niin sanotusti pois. Eli perusrakenteeltaan kirja ja leffa on hyvin samankaltaisia. Siellä on joitakin semmoisia sivujuonia, mitä sitten on päätetty typistää ja on niin kuin pari hahmoa, mitkä saa kirjassa ehkä enemmän tilaa, niin ne on leikattu sitten leffasta kokonaan pois ja näin, mutta se ei niin kuin oikeastaan kokonaisuutta silleen muuta, paitsi että jos nämä jutut olisi jätetty tohon leffaan, niin se ehkä tuntuisi turhan poukkoilevalta. Itse asiassa mun mielestä toi leffa saisi olla jopa hieman hidastempoisempi, siis sillä tavalla, että mitä se kestää melkein 3 tuntia, mutta mä silti on sitä mieltä, että se tarina olisi ehkä ansainnut pikkasen niin kuin lisää aikaa, koska moni asia on semmoinen siinä leffassa, mitkä on avautunut mulle paremmin vasta uudelleen katseluiden myötä, elikkä on niin kuin hahmottanut, että okei, tää on nyt tää Barzini-tyyppi ja tää liittyy nyt tällä tavalla niin kuin tähän mafiasotaan ja kaikki tämmönen näin. Mutta elokuva tosiaan kertoo Corleonen mafiaperheestä ja tämmöisestä, no, italialaisesta mafiasta Amerikassa silleen karkeasti vuosien 1945-55 välillä, eli periaatteessa niin kuin 10 vuoden käppi. Tämä elokuva käsittää sen. Ja paitsi, että tämä kertoo tosiaan italialaisesta mafiasta ja itse asiassa mafiasodasta, niin tämä niin kuin kaikista tärkein juttu, mikä tässä on, niin on tämän Michael Corleonen, eli jota näyttelee Al Pacino, niin hänen kaarensa, kuinka hänestä tulee tämmöinen, sanotaan, että kohtaloaan vastustavasta pojasta sitten niin kuin tämmöinen mafioso tai mafiapäällikkö, Don. Leffahan alkaa tosiaan ton Michaelin siskon Connie Corleonen, eli Don Vito Corleonen tyttären häistä. Ja tota niin, se on hieno kohtaus. Nyt mä alan heti puhua leffasta. Okei, mä käyn tätä leffaa läpi samalla tavalla, mutta siis hieno kohtaus mun mielestä, koska se tasapainottelee silleen, että siinä on sekä itse riemuisat hääjuhlat ja sitten toisella puolella taas on sitten tota niin, asiat, mitä käydään Don Corleonen, jota näyttelee Marlon Brando, niin hänen toimistossaan. Ja siellä tota niin, ne asiat, mitä neuvotellaan tai mitä ihmiset tulee pyytämään häneltä niin kuin palveluksia, niin ne ei liity millään tavalla semmoisiin iloisiin asioihin, vaan esimerkiksi tässä ensimmäisenä näytetään Bonacera-nimistä hahmoa, jonka tytär on hakattu sairaalakuntoon ja hän haluaa oikeutta, koska nämä tyypit on niinku päässyt linnasta pois. Tai siis ei joutunut linnaan nämä nuoret 2 kundia, jotka yritti raiskata sen, mutta sitten kun ne ei onnistunut, niin hakkas sen. Ja sitten tota, niin, se on hieno kohtaus, siis ensimmäiset 3 minuuttia kuvataan vain sitä Bonaceraa ja se on yksi kuva.
Sen jälkeen vasta tulee leikkaus ja näytetään ensimmäistä kertaa Marlon Brando, Don Vito Corleone. Siis niin kuin jumalauta, miten upea, siis semmoinen tunnelman lataus on niin kuin tässä. Kirjassahan on kerrottu paljon tarkemmin sitten näistä tapahtumista ennen sitä. Itse asiassa kirja alkaa silleen, että siinä kerrotaan niiden ihmisten, jotka tulee pyytämään Vito Corleonelta apua, niin heidän tarinansa tai että mistä on kyse, niin kerrota, niitä avataan vähän enemmän. Leffa on siistitty kirjasta sillä tavalla, että Sonny Corleonella on iso penis. Se sanotaan ihan suoraan kirjassa, että sillä on hirveä kulli ja yleensä naisia sattuu niin kun se nussii niitä. Ja tästä asiasta on yksi pieni viittaus leffassa. Ja mä tajusin vasta sen, nyt kun mä oon lukenut sen kirjan. Niin tässähän näytetään, kun tämä Sonin vaimo keskustelee sen naispuolisten kavereiden kanssa ja se näyttää kädellä tälleen näin. Ja se itse asiassa puhuu niin kuin sen Sonin peniksen koosta, jonka jälkeen sitten kun se näyttää, niin se vilkaisee tälleen näin taakseen, missä on se Soni, mutta Soni on itse asiassa kadonnut nussimaan yhtä morsiusneitoa. Ja tässä mun mielestä on niin kuin hyvin härski juttu, mikä mä ymmärrän tasan tarkkaan, minkä takia Coppola on niin kuin nämä jutut ottanut pois, mutta siis se, että tämä kyseinen morsiusneito Lucy, niin tässä kirjassa kerrotaan, että hänellä on vähän tämmöinen löysempi värkki niin sanotusti, ja häntä on aina hävettänyt se, kun niin kuin miesten kanssa hän on kokenut sen, että kun ei oikein tunnu miltään, ja varmasti miehestäkin tuntuu siltä, että nyt on löysä römsä. Ja itse asiassa, kun Sony, niin mä nyt oletan, että kaikki on nähnyt tämän leffan, jotenka ei tarvii säästellä spoilereita. Kun Sony kuolee, niin tää Lucy tämän jälkeen muuttaa sitten Las Vegasiin, ja sitten siellä Las Vegasissa hän tapaa semmoisen lääkärin. Nämä on siis kirjassa, ja nämä on leikattu onneksi leffasta pois. Mutta luen teille pienen näytteen. Joo, se on Lucy on tosiaan päätynyt Las Vegasiin. Hän on tavannut siellä lääkärin, joka niin kuin tajuaa, että mistä on kyse. Ja sitten se on sille tämä hupsunainen, että tämä pystytään kuule korjaamaan ihan hyvin leikkauksella. Ei hätää, mulla on semmoinen ystävä, joka on myös, niin kuin, tai hän on kirurgi. Hän on tosi hyvä näissä hommissa. Ja sitten lukee näin. Mutta tämä Kellner osasi ammattinsa. Hän väsäsi uutta vittua yhtä vaivattomasti kuin puuseppä naulaa yhteen pari ja kakkosnelosta. Sellaista tekstiä tulee tosiaan Mario Puzolta. Siis joo, tähän asiaan käytetään yllättävän paljon aikaa kyllä tuossa kirjassa. Mitä muuta tässä on siistitty leffassa, niin on se, että esimerkiksi tämä elokuvatuottaja Waltz, joka ei suostu palkkaamaan tätä Johnny Fontainea elokuvaansa, koska Johnny Fontaine on mennyt nussimaan sen jotain tämmöistä rakastajatarta, niin ja hänelle tehdään tarjous, josta hän ei voi kieltäytyä, eli legendaarinen hevosen pää sängyssä kohtaus. On muuten ihan vitun mahtava kohtaus, ja se on varmaan ehkä kaikista muistettavin ja varmaan apinoiduin tai parodioiduin kohtaus, mitä niin kuin Kummisedässä on. Esimerkiksi mun mielestä hieno oli siinä Ride-tv-sarjassa, kun on se päätön kana löytyy Janssonin sängystä, mikä on heitetty niin kuin uhkauksena hänelle, niin sitten sille kommentoidaan vaan, niin kuin myöhemmin Hopo sanoi, että Kummisedässä niillä oli sentään hevosenpää. Mutta siis helvetin kuului se kohtaus. Niin tämä Waltz on kirjassa pedofiili. Hän hakkaa ja nussii lapsia. Ja se on niin kuin, siinä kerrotaan jopa, että niin kuin äiti tuo oman tyttärensä tänne. Ilmeisesti hän saa rahaa tai jotain tämmöistä näin. Waltz tekee tämmöisiä hommia. Se on leikattu kokonaan pois. Ei ole mitään vihjettäkään edes tuossa leffassa. Ja itse asiassa hevosen pää, niin se ei ole siellä peiton alla, vaan se on itse asiassa istutettu pystyyn tuijottamaan Waltzia, kun se herää niin kuin sängystään, niin se näkee sen siellä niin kuin sängyn jalkopäässä, se hevosen pään. Tosin mun mielestä näin tämä on paljon toimivampi, että se pikkuhiljaa niin kuin paljastuu, että aluksi näytetään, niin kun Waltz herää, niin siinä
peitossa on vähän verta. Sitten se on silleen, mitä vittua kattoo, sen käsi on veressä. Sitten se alkaa niinku sitä peittoa käärimään pois ja sitten paljastuu, että sehän on ihan veressä siellä. Ja sitten viimeisenä se hevosen pää. Siis mahtavaa oikeasti. Francis Ford Coppola on niinku, vittu se on mestari kyllä ohjaajana oikeasti. Tässähän tosiaan se Johnny Fontaine sitten saa sen elokuvaroolin ja kirjassahan kertoo paljon enemmän sitten Johnny Fontainein vaiheista Hollywoodissa. Ja siinä kerrotaan myös siitä, kuinka hän ottaa osaksi Don Corleonen pienen painostuksen takia ystävänsä Ninon niin kuin sinne Hollywoodiin. Ja tässä itse asiassa käsitellään sitä, että mikä myös niin kuin kirjassa, että mitä Hollywood tekee sille Ninolle. Hän juo itsensä hengiltä. Se niin kuin, siis tämähän on kokonaan leikattu pois leffasta, ja tässä itse asiassa Nino-hahmoa edes ei ole. Ja jos se olisi niin kuin niissä kohtauksissa, mitä leffassa on, niin kun Johnny Fontaine laulaa siellä Conin häissä, niin itse asiassa Ninon pitäisi olla laulamassa myös näissä häissä. Siis Johnny Fontainein kanssa kahdesta, eli heidän pitäisi olla niin kuin vetää duettona. Joo, mutta mun mielestä tämä on ihan hyvä, koska ei Johnny Fontaine ole niinku tärkeä hahmo. Ei se itse asiassa siinä kirjassakaan edes ole silleen merkittävä hahmo tai hänen seikkailunsa siellä niinku Hollywoodissa ja sitten myös Las Vegasissa, niin ei ne niinku vie sitä itse tarinaa, Corleonen perheen tarinaa yhtään eteenpäin. Tässä vaiheessa täytyy nostaa esille vähän roolitusta. Siis mun mielestä tämä leffahan on roolitettu aivan perkeleen hyvin, siis ensinnäkin Michael Corleone, niin kuin siis toi Al Pacino, Michael Corleonena on todella loistava kyllä näyttelijä. Ja mun mielestä se niin kuin, hienosti tulkitsee kyllä tämän niin kuin hahmon molemmat ääripäät, mitkä on niin kuin leffa alussa ja sitten lopussa. Sitten esimerkiksi toi Tom Hagen, eli konsiljeeri, jota näyttelee toi Robert Duvall, niin hän vetää kyllä kanssa hienon roolin, kuten myös James Caan Sonina. Tosin mun kyllä täytyy sanoa, että James Caan Sonina on jotenkin aina tuntunut mun mielestä vähän omituiselta, koska mä en miellä häntä millään tavalla italialaiseksi. Mä en tiedä, että onko sillä italialaisia juuria, mutta mun mielestä niin kuin tavallaan mua ei haittaa se, että kun Marlon Brando näyttelee niin kuin Vito Corleone, siis se on aivan ilmiömäinen tyyppi, mutta niin kuin jotenkin James Caan ehkä on semmoinen, jos niin kuin tässä roolituksessa joku on semmoinen heikko lenkki, niin se on James Caan, vaikka niin kuin, älkää ymmärtäkö väärin, hänkin vetää kyllä erittäin hyvin. Myös Diane Keaton vetää hienon roolin Kanea, joskin siis Kanen rooli on vähän pienempi kuin kirjassa, tai sillä tavalla, että kirjassa kerrotaan asioita enemmän Kanen näkökulmasta, kun sitten taas leffassa oikeastaan voi sanoa, että hän on parissa kohtauksessa erittäin tärkeä tarkkailija kyllä, ja hänen ilmeensä niin kuin kautta kerrotaan asioita, mutta se jää jotenkin mun mielestä paljon pienemmäksi sitten niin kuin hänen roolinsa. Sitten on John Cassell, joka näyttelee Fredoa, eli tätä Michaelin ja Sonin veljeä, niin sehän esitetään vähän semmoisena nyhveränä tuossa leffassa. Mutta itse asiassa kirjassa se on kunnon kovanaama ja tappelija niin kuin, ennen kun Don Corleone ammutaan. Ja vasta sen jälkeen se menee niin kuin henkisesti paskaksi. Ja se lähetetään itse asiassa niin kuin Las Vegasiin vähän silleen niin kuin turvaan. Koska tosiaan Don Corleone kieltäytyy yhteistyöstä tämän Solotson kanssa, joka on yksi tämmöinen mafiapäällikkö, joka sitten pyytää Corleonen perhettä mukaan tukemaan hänen huumekauppaansa, ja Don Corleone ei usko huumekauppaan. Hänen mielestään huumeet tuhoavat mafiat, jotenka hän kieltäytyy siitä. Ja tästä tämä niin kuin sota syttyy. Ja ensimmäinen tai aika ratkaisevakin vetohan on se, että Don Corleone ammutaan, ja se ammutaan sinne kadulle. Ja siinä tosiaan tämä Fredo niin kuin näkee isänsä ammuttuna kadulla, niin se menee paskaksi. Tässä muuten on myös tämmöinen legendaarinen juttu, eli Appelsiin, että hän kuvaa kummisetä leffoissa niin kuin kuolemaa.
Että aina kun appelsiinit ovat läsnä, niin myös kuolema on läsnä. Ei tietenkään kaikissa kohtauksissa, mutta esimerkiksi just tämä, kun Don Corleone ammutaan sinne kadulle, niin sehän kaatuu tämmöisen appelsiini niin kuin pöydän tai siis kojun päälle. Siinä on niin kuin kadulla hedelmämyyjä ja appelsiinit vierii kadulla, kun häntä ammutaan. Se on muuten hieno. Se on kanssa niin kuin mahtava kohtaus. Todella niin kuin piirtynyt meikäläisen verkkokalvoille. Ja nämä on aika suoraan niin kuin kirjasta. Tietenkin pikkasen on karsittu sillä tavalla, että esimerkiksi se, että kun poliisi tulee sinne paikalle, kun Vito Corleone makaa maassa ammuttuna, niin tämmöiset on niin kuin leikattu kirjasta pois. Mutta sitten mitä siitä niin kuin seuraa, esimerkiksi se, että Michael menee katsomaan isänsä sairaalaan ja tajuaa, että hei, nyt on niin kuin henkivartijat poistettu, siirtää sen toiseen huoneeseen, ja koska se tietää, että nyt on tappajat tulossa sinne sairaalaan. Kaikki nämä on kirjassa ja todella niin kuin yksi yhteen. Samoin kuin esimerkiksi se, että se yksi leipurin oppipoika, siis tämä leipuri näytetään siinä heti niin kuin leffan alussa, se käy Don Corleonelta pyytää palvelusta, että sen tyttären mies, että häntä ei karkotettaisi Italiaan, niin pitää saada duunia, niin se saapuu paikalle sinne sairaalaan. Tämä on niin kuin suoraa kirjasta. Ja kun se poliisi McCluskey vetää Michaelia turpaan, täysin suoraa kirjasta, myöskin kuten Michaelin, kun se tappaa McCluskeyn ja Solosson, niin aika lailla just näin on tosiaan kirjassa myös. Esimerkiksi just se, että joo, se ampuu Solossoa kaulaa ja näin. Tässä on muuten hyvä, mun mielestä niin kuin väkivalta on esitetty hienosti. Eli se on tosi ikävää, tylyä ja raakaa, ja sitä on vähän. Ja se on mun mielestä hyvä, että silloin kun sitä on, niin se tuntuu jossain. Esimerkiksi kun Sony ammutaan, niin ne verta vaan roiskua. Okei, siinä voisi roiskua ehkä vähän enemmänkin jopa verta, kun niin se jää siihen tietulliin, missä on sitten silloin järjestetty väijytys. Tämä tietullijuttu muuten tapahtuu yöllä kirjassa, ja ampujia on vain 3. Leffassahan niitä ampujia on varmaan lähemmäs 10, ja se tapahtuu kirkkaassa päivänvalossa. Myös muuten, kun McCluskey lyö Michaelia turpaan, niin siitä jää jonkunnäköinen epämuodostuma Michaelin kasvoihin. Ja kirjassa oikein kerrotaan, että kun hän on siellä Italiassa tai Sisiliassa piilossa, ja jopa kun hän saapuu takaisin Amerikkaan, niin hänellä on epämuodostuma kasvoissa. Ja se muun muassa aiheuttaa sitä, että sen toinen sierain, vasen sierain, vuotaa jatkuvasti. Ja vasta nyt, kun mä oon lukenut kirjan, niin mä muuten kiinnitin huomioon, että kun Michael on Sisiliassa, niin sillä on joka kohtauksessa nenäliina, ja se aina niin kuin, nostaa sen tähän nenän alle. Mä en oo ikinä aikaisemmin tajunnut, että no sehän tarkoittaa, että sillä se nenä vuotaa, koska siihen ei kiinnitetä huomioon. Myös sillä ei ole niin kuin epämuodostumaa, vaan se on enemmänkin niin kuin ruhje kasvoissa, leffassa, ja sehän on täysin poissa, kun se palaa Amerikkaan, että se on parantunut, mikä niin kuin kirjassa taas se vaatii niin kuin leikkausta, kirurgista operaatioa, että sen kasvot palautetaan taas niin kuin normaaliksi ja saadaan korjattua tämä ongelma. Ja tosiaan, kun Michael palaa sitten Amerikkaan, niin hän tapaa ensimmäisen kerran Kane, kun se menee itse tapaamaan tätä Keitä. Näytetään leffassa, kuinka Kay joidenkin pikkulasten kanssa lähtee niin kuin jostain lastentarhasta ylittämään tietä tai näin, ja Michael sitten saapuu juttelemaan hänelle, niin itse asiassa kirjassahan se menee sillä tavalla, että tämä Kay käy, se on soitellut jatkuvasti tonne Michaelin niin kuin kotiin, hänen äidilleen, ja sen äiti muuten puhuu englantia tuossa kirjassa. Muistaakseni leffassa häntä ei ikinä kuulla puhumassa englantia, että se puhuu vaan italiaa. Ja sitten se menee käymään, tai se Michaelin äiti sanoo Keille, että hei, nyt tuu käymään täällä. Ja sitten kun se menee sinne, niin Michael saapuu kotiin, eli heidän tapaamisensa tapahtuu täällä Corleonen talossa, niin kuin Long Islandilla. Eli tämmöisiä aika pieniä, voisi sanoa, että jopa mitättömiä muutoksia on tehty niin kuin leffaan. Ja mun mielestä ei mitään ongelmaa. Mutta tosiaan, kuten sanoin, niin tämä leffahan kertoo ja kirja kertoo nimenomaan siitä, miten Michaelista tulee Don Corleone, uusi perheenpää. Ja mun mielestä se on hienoa sekä kirjassa että leffassa, miten siinä alussa Connin häissä, kun Michael, sehän on tosiaan osallistunut toiseen maailmansotaan,
taistelun Japania vastaan Tyynellä valtamerellä, ja sitten hän palaa kotiin, hän on univormussa tai loma-asussa, saapuu Kay Adamsin, hänen nuoren tai tuoreen tyttöystävänsä kanssa sinne häihin, ja sitten se esittelee vähän niin kuin sitä perhettä silleen tarkkailijamaisesti, että joo, tuossa on Luca Brasi, se on vähän tämmöinen tylympi kaveri, että sitä pitääkin pelätä, ja sitten just tämä Johnny Fontaine niin kertoo siitä, että joo, mun isä auttoi sen uralla alkuun, että se teki niin kuin tälle Johnny Fontainein silloiselle managerille tarjouksen, josta ei voinut kieltäytyä, että Luca Brasi piti pistoolia ohimolla, ja isä sanoo sille, että no, joko tohon sopimukseen ilmestyy sun aivot tai nimikirjoitus, että ihan miten itse saat päättää. Se on mun mielestä hieno tapa niin kuin kertoa tätä niin kuin ulkopuoliselle. Se on helppo tapa tietenkin niin kuin elokuvakerronnallisesti myös kun tämmönen, ei nyt, en sano, että kala kuivalla maalla, mutta vähän sillä tavalla. Eli uusia asioita hahmotetaan hahmon kautta, jolle kaikki on uutta. Silloin Michael on silleen, että hei, nämä on mun perhe, en minä. Ja se taistelee viimeiseen asti, niin kun hän ei halua osallistua, kunnes isää ammutaan, jonka jälkeen se haluaa sitten toimia. Ja sitten kun se McCluskey, joka vielä on tiedossa siinä vaiheessa Michaelilla, että se itse asiassa on tehnyt tämän Soloson kanssa jotain diilejä, ja se lyö niin kuin Michaelia turpaan, niin sitten se on silleen, että okei, mä oon se tyyppi, joka voi tämän hoitaa, ne ei epäile mua, mä tapaan tämän. Ja loppujen lopuksi sitten, kun hänestä tulee Don Corleone. Ai vittu, se on niin kuin, siis mun mielestä todella hieno ja hienovaraisesti kerrotaan tää. Ja niin kuin, siis hatunnosto paitsi Mario Puzolle, niin myös Francis Ford Coppolalle ja Al Pacinolle, jotka ovat niin kuin toteuttaneet tämän tai saaneet aikaiseksi. Siis aivan helvetin upea. Ja mun mielestä se on hieno se leffan loppukohtaus, jossa tosiaan ensin Michael sanoo tälle Kaylle, kieltää, että hän ei ole antanut tappokäskyä siitä Connin miehestä, Carlo Ritsistä, minkä se on tehnyt. Ja kun Kay menee toiseen huoneeseen kaataa heille juotavaa, niin sitten se näkee oven raosta. Tai sitä auki jääneestä oven aukosta, kuinka nämä Clemenza, joka on niin kuin yksi kapoista tässä perheessä, tai tämmöinen ikään kuin kenraali tavallaan, johtaa siis sotilaita tai perheen sotilaita, niin kuinka hän tulee sinne ja tulee muutkin niin kuin nämä tärkeät perheen tyypit ja ensimmäistä kertaa puhuttelevat Michaelia Don Corleonena, niin mahtavaa. Tämähän on suoraan myös kirjasta. Ehkä yksi semmoinen ero, minkä mä vielä nostan tästä esille, niin on se, että kun Don Vito Corleone kuolee, niin sehän kuolee leffassa leikkiessään ton Michaelin pojan kanssa, mutta kirjassa itse asiassa hän kuolee myöskin kyllä puutarhassa, mutta siis hän on tekemässä puutarhahommia, eli tomaatteja siellä kastelemassa ja näin, niin hän kuolee sitten siihen. Ja Michael itse asiassa saapuu siihen paikalle silloin sitten niin kuin, ja näkee isänsä, joka on just kuolemassa. Tämmöinen, tämä on ehkä se semmoinen ero, jonka vielä haluan nostaa tosiaan tässä esille. Ja tosiaan upeeta, miten Michael, vaikka hän on sanonut, että tämä on hänen perheensä, eikä hän, niin kuinka lopussa sitten hän toistelee isänsä viisauksia ja näin, niin se on niin kuin spot on. Kirjastahan löytyy myös sitten vielä osio, joka kertoo Vito Corleonen menneisyydestä, siitä kun hän oli Sisiliassa ja sitten siitä, kun hän tuli Amerikkaan. Mutta näitähän ei nähdä tässä leffassa, vaan ne on sitten siirretty Kummisetä kakkoseen seuraavaan elokuvaan. Mä voin puhua itse asiassa näistäkin eroista sitten, kun mä teen siitä leffasta jossain vaiheessa arvostelun. Francis Ford Coppolan Kummisedästä, mitä tästä nyt voisi sanoa, siis muuta kuin että mestariteos ja sitä, että tämän elokuvan todellinen tähti on Marlon Brando, siis Herran Jumala, mikä roolisuoritus, aivan vitun uskomaton jäbä, varastaa jokaisen kohtauksen, missä se on. Ihan suverenisti. Niin, ja sitten mikä täytyy myös mainita, niin Nino Rotan mahtava musiikki. Siis ei jumalauta, miten upea musiikki. I love it. Tässä niin kuin nähdään, että musiikki on myös niin kuin hirveän suuri osa elokuvaa.
järkyttävän suuri osa. Mutta joo, tämmöisiä eroja leffassa ja kirjassa. Kannattaa muuten lukea kirja. Ja mä kuulin joku sanoa joskus, että joo, vittu kummi, sitä kirja on ihan kioskikirjallisuutta. Kerro mulle miksi, miten. Vittu, mun mielestä on loistava, hieno kirja, eikä mitään kioskikirjallisuutta. Niin. Mutta pistäkää kanava tilaukseen, jos ei vielä ole. Ja tilatkaa jäsenyys, jos ei vielä ole tilattu. Me palataan sitten joskus myöhemmin seuraavan videon parissa.